Lämpimästi tervetuloa Ajatuspajan Liberan ihka ensimmäiseen live-webinaariin. Kummallisen kevään ja kesän ja toivottavasti ei niin kummallisen syksyn jälkeen tai syksyn edessä. On hauska huomata, että niitä tilaisuuksia, joihin teidät on saanut toivottaa lämpimästi tervetulleeksi, ei ole voinut järjestää. Ja siksi toivonkin tietysti, että olette nyt siellä omien ruutujen takana mahdollisimman runsaslukuisena läsnä. Tänään ei puhuta mistään kovin kevyestä, puhutaan nimittäin ilmastonmuutoksesta, aikamme viheliäisestä ongelmasta, joka saa paikka paikoin välillä ja järkevätkin ihmiset huutamaan autoritäärisen johdon perään ja ovat valmiita luopumaan liberaalista demokratiasta, jotta päätöksiä saataisiin nopeasti aikaan. Niin suuri hätä meillä tällä hetkellä on. Itse en raporttia tässä nyt sen enempää esittele, vaan annan kohta puheenvuoron Ajatuspajan Liberan sisältöjohtaja Tere Sammalahdelle, joka kertoo lyhykäisesti, että mistä on kysymys, mitä raportissa on kirjoitettu ja mitä se ehdottaa. Ja heti sen jälkeen keskustellaan sitten kahden kirjoittajan ja yhden ulkopuolisen asiantuntijan kanssa siitä, että ovatko nämä toteutettavissa, ovatko ne järkeviä ja millä tavalla itse asiassa ympäristö- ja ilmastokeskustelussa pitäisi kaikki puheenvuorot ottaa huomioon vai pitäisikö. Keskustelemassa siis aiheesta on edelleen sisältöjohtaja Tere Sammalahti, asiantuntija Sitrasta Tuuli Hietaniemi ja tietokirjailija Rauli Pitkänen, joka myös ympäristöaktivistiksi itseään nimittää. Ja keskustelun jälkeen annetaan kansantaloustieteilijä Juha Honkatukialle puheenvuoro, joka kommentoi sitten laskelmien työllisyysvaikutuksia. Siinäpä seuraava viheliäinen ongelma tähän maahan, mutta nyt minun vuoroni toivottaa tilaisuus alkaneeksi ja toivottaa teidät lämpimästi tervetulleeksi. Tere, ole hyvä. Hyvä. Suuret kiitokset, Lasse. Korjaan sen verran, että Rauli Partanen. Mutta olkoon tämä nyt tämän webinaarin ainoa virhe. Toivottavasti mä en tässä tyri asioita sen kummosemmin. Ei mitään. Tervetuloa tänne lähetykseen munkin puolesta. Ollaan tosiaankin isojen asioiden äärellä, just niin kuin Lasse tuossa sanoi. Saastuttaja maksaa. Raportti on meidän Ajatuspajan Liberan ehdotus siihen, miten ympäristöhaittoja vähennetään markkinaehtoisella ja mahdollisimman tehokkaalla tavalla niin, että myös ihmisten hyvinvointi samalla kasvaa. Siksi me ollaan otsikoitu tätä meidän raporttia myös tavalla markkinatalous torjuu ympäristöhaittoja, kun sen annetaan tehdä niin. Ensin pieni filosofinen puheenvuoro liberalismista ja ympäristöpolitiikasta. Monesti kuulee puhuttavan siitä, kuinka markkinatalous ja markkinaliberalismi on syyllisiä ympäristöhaittoihin, ilmastonmuutokseen, erilaisiin muihin asioihin, mistä me tietysti halutaan pikimiten eroon. Ja siitä osa syy on ikävä kyllä meidän markkinaliberaalien. Me tykätään keskittyä talouspolitiikkaan tosi paljon ja me on oikeastaan unohdettu tietyt muut politiikan osa-alueet, kuten ympäristöpolitiikka. Ja näin ollen ympäristöpolitiikka on pikkusen ajautunut yksinoikeudeksi sellaisille tahoille, jotka ei välttämättä markkinataloutta tai markkinaliberalismia aatteina tai mekanismeina allekirjoita. Kuitenkin markkinaliberalismin ytimessä on ulkoishaitan käsite tai negatiivisen ulkoisvaikutuksen käsite. Ja myös tietenkin niin kuin ymmärrys siitä, miten markkina, kysyntä ja tarjonta markkinoilla yleisesti ottaen toimii ja mitkä markkinalla tapahtuvien muutosten kannustinvaikutukset on. Tämä tietysti liittyy vahvasti myös taloustieteeseen. No joka tapauksessa meidän ajatus on se, että ympäristöhaittoja täytyy pystyä vähentämään, mutta sillä tavalla, että se lisää samalla myös ihmisten hyvinvointia. Koska jos me esitetään ympäristöhaittoja vähentävä uudistus, joka vie ihmisiltä elintason tai estää heitä nostamasta elintasoon ja hyvinvointia, niin reaalipoliittisesti tämmöisen uudistuksen eteenpäin vieminen on aivan äärimmäisen hankalaa. On aivan selvää, että kehitysmaissa asuvat miljardit ihmiset haluaa parantaa omaa elintasoaan ja on aivan selvää, että me länsimaiset korkean elintason maissa asuvat ihmiset ei myöskään juurikaan haluta luopua omasta elintasostamme. Mutta ympäristöhaittoja toki voidaan vähentää ihmisen ja luonnon hyvinvointia lisäävällä tavalla ja siitä tässä meidän raportissa on kyse. Oikeastaan tämä kulminoituu sääntelyyn. Siitäkin yleensä sanotaan, että no markkinaliberaalit ei halua sääntelyä tai me ei haluta lakeja tai,
tai no, nämä nyt on tietenkin eräänlaisia karikatyrisointeja markkinaliberalismista ja markkinaliberaaleista. Todellisuudessa me tietenkin halutaan sääntelyä, mutta kunhan se on tarkoituksenmukaista ja johtaa niihin tavoitteisiin, mitkä me on itsellemme asetettu. Tässä tapauksessa ympäristöhaittojen vähentämiseen ja ihmisten hyvinvoinnin kasvuun. No miksi ympäristöhaitta vero? Eihän markkinaliberaalit tykkää veroista. Tosiasia kuitenkin on, että varsinkin tässä meidän hyvinvointiyhteiskuntakonseptissa veroja tarvitaan tiettyjen valtion ydintehtävien ja julkisen sektorin ydintehtävien toteuttamiseen. Ja ne verot kannattaa kerätä sieltä, missä ne aiheuttaa mahdollisimman vähän haittaa ihmisten hyvinvoinnille. No, ihmisen toiminnan aiheuttama rasite ympäristölle on tietysti se syy, miksi ympäristöhaittaveroa ollaan nyt esittämässä meidän toimesta. Verotus laskee kannustimia ympäristöhaittojen tuottamiseen ja näin ollen tietysti vähentää ympäristöhaittoja. Ulkoishaittojen sääntely ei ole sinällään kauhean hyvällä mallilla tälläkään hetkellä. Asiat oli tietenkin aikoinaan paljon huonommin, kuten esimerkiksi 1900-luvun alussa, jolloin silloin aloitteleva öljyteollisuus jalosti raakaöljystä korviketta esimerkiksi valarasvalle tai yleisesti ottaen polttoainetta valaistusta varten. Ja silloin syntyi semmoista sivutuotetta kuin bensiini, joka saatettiin kaataa lähimpään jokeen tai muuten vaan maahan. No, siitä ajasta ollaan onneksi kehitetty, mutta Suomessa esimerkiksi vielä 1970-luvulla teollisuus paljolti kaatoi omia jätteitään meidän jokiin. Ja edelleen ollaan tilanteessa, jossa esimerkiksi meidän yhteistä ilmakehää käytetään kaatopaikkana ja ulkoishaittoja laitetaan sinne aika surutta. Ja tämä luo semmoisen ongelman, että ulkoishaitolla kun ei ole kunnollista hintaa, niin silloin ne, jotka tuottaa eniten ulkoishaittoja, saa myös eniten markkinaetua. Tämmöistä keskustelua on käyty esimerkiksi hiilitullien puitteissa. Ajatellaan, että kun esimerkiksi Aasiassa tehdylle teräkselle asetetaan asianmukainen hiilivero tuossa EU:n rajalla, niin silloin me saadaan meidän teollisuuden alat kilpailemaan tasavertaisella markkinalla. Ja tähän perustuu myös osaltaan tämä meidän esittämä ympäristöhaittavero. Tosin meidän ehdotus keskittyy enemmän siihen, että kannustinvaikutukset kuluttamiselle olisi paremmat ja oikeat. No, me keskityttiin tässä raportissa aika pitkälti ilmastopäästöihin, hiilidioksidiin ja kaikkiin muihin kaasuihin, joita tuonne meidän ilmakehään dumpataan. Ne on aika helposti kvantifioitavissa ja niitä on helppo laskea ja niitä on verrattain helppoa jopa jäljittääkin tuolla meidän tuotantoketjuissa. Mutta tämä sama mekanismi voidaan tietyin reunaehdoin ulottaa myös muihin ulkoishaittoihin. Ylikalastuksen aiheuttamiin ongelmiin, kaivosteollisuuden päästöihin, tiettyihin metsäteollisuuden juttuihin ja niin edespäin ja niin edespäin. Mutta tässäkin on syytä korostaa, että silloinkin sääntelyn on oltava tarkoituksenmukaista ja se ei voi kohtuuttomasti myöskään haitata teollisuuden, yritystoiminnan, ihmisten työllistymisen toimintaa, työmarkkinoiden toimintaa ja niin edespäin. No, meidän verotus on vinoutunutta, just niin kuin just todettiin. Kansallisella tasolla vuonna 2019 kotitalouksilta kerättiin tuloveroja 29,4 miljardia euroa, arvonlisäveroja melkein 22 miljardia ja yhteisövero noin 6 miljardia euroa. Fossiilisesta polttoaineesta kuitenkin kerättiin veroa vain 4,3 miljardia euroa, vaikka energiasektori tuottaa noin 75% Suomen kokonaispäästöistä. No, näistä luvusta voi tietenkin sen verran sanoa, että esimerkiksi fossiilisista polttoaineista kerätään myös alvia ja nämä luvut voi tarkastelutavasta riippuen pikkusen muuttua, mutta varmaan niin kuin skaala on kaikille selvä. Me verotetaan todella paljon työtä, suhteettoman paljon työn tekemistä, liiketoimintaa, yrittämistä, asianmukaista kuluttamista, välttämättömyystuotteita ja niin edespäin, mutta sitten päästöjä aiheuttavia teollisuuden ja kuluttamisen muotoja me verotetaan verrattain vähän, suhteettoman vähän. No, tässä on vielä graafi Suomen kasvihuonepäästöistä ja poistumista sektoreittain tuhansissa tonneissa hiilidioksidiekvivalenttia. Ja hiilidioksidiekvivalentti tarkoittaa kaikkia ilmastopäästöjä, jotka on muutettu laskennallisesti hiilidioksidiksi. No, tämä laitimainen pylväs täällä oikealla on se, missä nyt ollaan. Ja aika selkeästi näkyy, että energiasektori on
se suurin ongelma, mistä meillä niitä ilmastopäästöjä tällä hetkellä syntyy. Suunta on toki trendinomaisesti oikein, mutta ei ole vielä lähelläkään sitä, missä meidän pitäisi olla. No kuinka sitten verotetaan oikein? Tämä voi olla markkinaliberaalilta vähän erikoinen toteamus, mutta on olemassa oikeita ja vääriä tapoja verottaa. No ympäristöhaitoille, niin kuin nyt tässä puhuttiin, on asetettava perusteltu vero. Päästöpohjainen vero fossiilisille polttoaineille on verottaa hyvä tapa ottaa huomioon ne ulkoishaitat, joita fossiilisten polttoaineiden käyttämisestä tulee. Mutta ehkä mielenkiintoisempaa tässä meidän esityksessä on se, että mitä sille verorahalle tehdään. Hyvinvointiyhteiskunnassa Suomessa yritetään yleensä jokainen ekstra euro, joka on saatu verotettua, laittaa jonkinlaiseen tulonsiirtoskeemaan tai jonkinlaiseen julkisen sektorin tulonlisäykseen. Mutta ongelmana tässä on se, että kun me verotetaan välttämättömyystuotteita ja me verotetaan ulkoishaittoja, niin silloin kuluttajahinnat kasvaa ja kuluttajien ostovoima laskee, joten se erotus pitäisi jollain tavalla saada kompensoitua suomalaisille. No meillä on tässä raportissa muutamia esityksiä. Joko voidaan alentaa tuloja, omistamisveroja, yhteisöveroa voidaan laskea tai sitten käyttää tämmöistä hiiliosinkomallia. Hiiliosinko ei meidän raportin puitteissa ole mikään uusi juttu, vaan tätä on esitetty useammassakin lähteessä viime vuosina. Mutta tämä tarkoittaisi käytännössä sitä, että kaikki se verokertymä, mitä kerätään ulkoishaittojen verottamisesta tai ympäristöhaittojen verottamisesta, niin palautetaan suomalaisille esimerkiksi tasamääräisenä niin, että jokainen suomalainen saa osansa siitä verokertymästä, tasavertaisen summan. No jos me asetettaisiin hiilidioksiditonnille vaikkapa 50 euron veroa, ja sanottakoon vertailukohtana, että tällä hetkellä EU:n päästökaupassa tämä vero on päästökauppamaksu on noin 25 euroa tonnilta. Mutta tässä olisi tulodesiileittäin, eli tulokymmenyksittäin olisi se verovaikutus. Ja no, ei mulla tästä nyt kauheasti ole sinällään sanottavaa. Ylimmässä tulodesiilissä se olisi noin 700 euroa vuodessa per kulutusyksikkö. Me käytettiin tässä tutkimuksessa nyt kulutusyksiköitä. Niistä siellä raportissa ehkä hieman lisää. Alimmassa tulodesiilissä suhteellinen korotus olisi verrattain kovaa noin 300 euroa vuodessa. Mutta oikeastaan se verokertymän jakaminen on tässä se isompi ja tärkeämpi juttu. Eli jos esimerkiksi jaetaan tämä 50 euron verotuotto tai 50 euron per tonni saatu verotuotto verohyvityksenä tasasummana kaikille kulutusyksiköille, niin tuo tumman sininen palkki näyttää, miten rahatulo jakautuu tai miten rahatulot muuttuu eri tulodesiileissä. Tämäkin on ehkä semmoinen asia, mikä kansi sitten lukee sieltä raportista. Mä en tämän enempää tällä jossittele. Mennään eteenpäin. Muita lukuja. Jos tämä päästön hinta on 50 euroa tonnilta hiilidioksidia, niin hiiliosingon palautus olisi noin 465 euroa per kulutusyksikkö per vuosi. Ja jos yhteisövero haluttaisiin poistaa ympäristöhaittoja verottamalla, niin haittaveron taso pitäisi olla noin 107 euroa per tonni tonnia hiilidioksidia. Ja jälleen kerran päästökaupassa päästöoikeuksien hinta on 25 euroa tonnilta. No nämä veroreformin vaikutukset, tietenkin kun verotetaan ulkoishaittoja, niin päästöjen ja ulkoishaittojen oletetaan vähentyvän, ja kun annetaan ihmisille enemmän ostovoimaa tai vähennetään heidän työn verotustaan tai yrittämisen liiketoiminnan verotusta, niin työnteon ja yritystoiminnan kannustimet kasvaa. Siitä Juha Honka toki puhuu meille hieman myöhemmin. Kuluttajille annetaan sitten paremmat mahdollisuudet vaikuttaa omilla kulutusvalinnoillaan. Ihmisillä on enemmän ostovoimaa ja he pystyvät viisailla kulutusvalinnoillaan myös parantamaan ostovoimansa ostamalla vähemmän ympäristöhaittoja tuottavia tuotteita tai jopa säästämään, karsimaan omaa kulutustaan. Kuitenkin enemmän valinnanvapautta kuluttajille tämän myötä. Takaisin kytkennät ja haittojen väheneminen sitten vie kohti uutta veroreformia. Eli tämä ei ole mikään lopullinen totuus, mutta tämä on tähän aikaan meidän mielestä se toimivin ratkaisu. Ja sitten kun ympäristöhaitat vähenee toivottavasti mahdollisimman pian, niin tämä verokertymä pienenee ja myös ne tulonsiirrot pienenee. Ja silloin täytyy keksiä muita skeemoja verottamisen tehokkaaksi toteuttamiseksi. Mutta siinä
tämä oli mun osalta tässä tämä esitys ja siirrytään tänne meidän asiantuntijoiden pariin. Tervetuloa Rauli ja Tuuli. Kiitos, kiitos. Mä tietenkin haluaisin hirveästi tässä nyt vielä jatkaa tämän raportin kehumista, mutta toisena kirjoittajana Rauli, mitä nää mieltä meidän kädenjäljestä? Jäikö sieltä puuttua jotain? No, olisihan se ollut kiva tietysti pureutua tosi syvästi näihin veromuutoksien eri vaikutuksiin, mutta meillä nyt ei kummallakaan siihen ollut sen syvempää osaamista. Ja tämä varmaan on yksi niistä jutuista, missä jatkossa sit voidaan keskustella enemmänkin. Mutta mun mielestä tämä oli ihan, olin tosi tyytyväinen siihen, mitä saatiin aikaiseksi, mikä on tietysti kiva juttu. Ja keskustelun avauksena oikein hyvä. Ja niin kuin sovittiin silloin, kun asiaa ruvettiin suunnittelemaan, niin johtopäätöksiä ei päätetty etukäteen, vaan ruvettiin katsomaan, että mitä se tarkoittaa. Ja yksi tavallaan vähän yllättävä havainto mulle tuli siinä kirjoitustyön aikana nämä mittakaavat. Että me verotetaan tällä hetkellä sellaista asiaa, mistä me halutaan eroon paljon kevyemmin kuin sellaista asiaa, eli esimerkiksi ilmastopäästöjä. Se oli se joku 4,5 miljardia verrattuna sitten työhön, jota me periaatteessa haluttaisiin, että ihmiset voi tehdä. Esimerkiksi no tässä tilanteessa monet on ei ihan normaalissa työtilanteessa ja muuta, että pitäisi olla mahdollisimman kevyyttä työllistyä ja näin poispäin. Niin sitä verotetaan sitten kuitenkin aika lailla niin koko luokkaa isommin. Tämä on ehkä semmoinen, mikä olisi hyvä pitää lähtökohtana tässä keskustelussa mun mielestä, että tämä koko luokka ja sitten toisaalta se vähän perversi, että me raipataan sitä, mitä me halutaan ja palkitaan siitä, mitä me ei haluta. Niin just näin. Tämä pitäisi jotenkin kääntää, mutta kun tuo koko luokka on niin huima, niin mä en oikein tiedä, miten se käännetään. Ei ainakaan kovin nopeasti. Kyllä, varmaan. Ollaan isojen kysymysten äärellä. Mites Tuuli, minkälaiset ensireaktiot, mitä jäi puuttua, onko kritiikkiä? No, kun katsotaan niin kuin tätä tilannetta, missä ollaan, mihin hyvin puutuitte tuossa raportissa, eli ilmastokriisin tila tällä hetkellä, niin eihän me voida ohittaa niin merkittävää ohjauskeinoa kuin verotusta tässä päätöksenteossa. Et mun mielestä on erittäin hyvä, että olette lähtenyt pohtimaan tätä kysymystä. Ja olen ihan samaa mieltä siitä, että meidän kannattaisi kiinnittää huomiota hyvin paljon siihen, että verotetaan tosiaan niitä asioita, joita halutaan vähemmän ennemmin kuin niitä asioita, joita halutaan enemmän. Just näin. Eli kyllä tämä painopisteen siirtäminen sinne päästö- ja niin kuin luonnonvaraverojen suuntaan niin on ihan niin kuin selkeästi sitä tarvitaan. Ja ehkä vielä siitä aikaikkunasta, että kun puhutaan niin kuin ilmasto- ja myöskin luonnon monimuotoisuuskysymyksistä, niin meillä ei ole hirveän paljon aikaa näiden kanssa. Eli sekin puoltaa sitä, että meidän pitää ottaa kaikki yhteiskunnan osa-alueet mukaan ja kaikki poliittinen päätöksenteko myös tukemaan sitä, että mennään samaan suuntaan. Jep. Ja kyllä tämä tavallaan, että rohkeutta tarvitaan, kun on kiire. Että siinä mielessä meillä on yhdenlainen järjestelmä tässä maassa, joka ei välttämättä suosi kauhean nopeita muutoksia, mutta nyt tarvittaisiin koko kansakunnalta ja varsinkin meidän poliittiselta hallintojärjestelmältä aika paljon venymistä, että nämä asiat saataisiin eteenpäin. Mun on pakko kysyä, Tuuli, vielä, että näetkö jotain riskejä tässä mallissa? Heräskö sulla kysymyksiä? Tai... näissähän varmaan niin kuin aihe ei ole sinänsä uusi, että kun puhutaan ekologisesta, vihreästä, kestävän kehityksen verouudistuksesta, niin tätä työtä on tehty tietysti pitkään ja hyvä niin. Ja hyvä, että tätä keskustelua viritellään koko ajan uudestaan, että se on tosi tervetullutta. Varmaan siinä se niin kuin poliittinen toimeenpano tavallaan, että se on mahdollisimman toteuttamiskelpoinen mahdollisimman ripeällä aikataululla usein sitten aika suureen rooliin. Siinä mielessä niin kun pohdin, että kuinka suuria muutoksia ehkä nykyiseen järjestelmään sitten tarvitaan ja kuinka, niin kun, minkälaisia veromuutoksia saadaan millä aikataululla edistetty. Et se on ehkä semmoinen iso kysymys. Ja toinen on se, että mahdollisimman tarkkaan sitten myöskin pyritään mallintamaan sitä, että verotuksessahan se on aina tämmöistä niin kun tasapainoilua, että kun nostat tiettyä veroa, lasket toista tai sitten lisäät tukia tietyssä paikassa, niin
pitää katsoa sitä kokonaisuutta, että mitkä ne sen vaikutukset on sitten vähän niin kuin kansantaloutta myös ehkä pienemmällä tasolla, että kuinka hyvin pystytään mallintamaan vaikutuksia sitten sinne niin kuin ihmisiin myöskin, että saadaan semmoinen reilu järjestelmä, joka ei sitten kohtuuttomasti niin kuin osu mihinkään ihmisryhmään tai toimialaan tai näin, että pysytään semmoisessa tasapainossa. Onko Raulilla näkemystä, mitkä ne isoimmat riskit? No ehkä toi just, että tässä ollaan lentokoneessa ja koetetaan korjata turbiinia samalla kun se käy ja on käynnissä. Eli tulevaisuutta rakennetaan ikään kuin nykyisyyden ja menneisyyden ehdoilla, että me ei voida vaan ruveta puhtaalta pöydältä. Silloinhan se olisi ikään kuin aika helppo, että tehdään nyt näin ja näin ja näin ja kaikki onnistuu. Mutta jos meidän täytyy koko ajan ottaa huomioon, miten se vaikuttaa olemassa olevaan kuvioon? Tuleeko päällekkäistä verotusta esimerkiksi päästökaupan kanssa? Miten se hoidetaan? Miten hoidetaan niin kuin eri sektoreiden tavallaan täysin toisistaan poikkeavat verokohtelut? Mikä esimerkiksi oli toinen juttu, mikä tuli tuossa mulla raportin teossa, että jos meillä on bensiinillä tällä hetkellä hiilidioksidivero, bensiini ei ole päästökaupan piirissä. Jos me laitettaisiin kaikki, mikä olisi niin kuin se tehokas tapa hoitaa asiat. Kaikki samaan järjestelmään, kaikki päästökauppaa ja sitten sitä koko ajan tiukennetaan, että päästöt lähtee aina sieltä, mistä se on halvinta. Mm. No, liikennepolttoaineet ei ole siellä päästökaupassa ja niiden pelkkä hiilidioksidivero, siis kaikkien muiden verojen lisäksi, vastaa jo nyt sellaista nelinkertaista maksua per tonni, mitä me maksetaan päästökaupasta. Jos me siirryttäisiin tämmöiseen yhteen järjestelmään, vaikka otettaisiin vaan liikenne sinne ja sitä ei tehtäisi niin kuin järkevästi suunnitelmallisesti ja tämä asia huomioiden, niin bensahinnat lähtisi valtaisaan laskuun siellä pumpulla ja valtion budjetissa olisi varmaan aimo kokoinen lovi. Ja tietysti monille se olisi hyvä uutinen, että bensa olisi halvempaa ja tietyllä tavalla se puoltaa myös sitä, että ongelmaa hoidetaan silloin tehokkaasti. No, liikenne ei ole se tehokkain niin kuin koska niitä vähennyksiä on tällä hetkellä saatavissa paljon helpommin päästökauppasektorilta, mitä kuvaa se alempi päästöhinta. Mutta tämä koko kompleksisuus on kyllä siis kiehtova ja pelottava juttu mulle, että miten tähän nyt ruvetaan sitten liimaamaan erinäköisiä juttuja, että päästäisiin enemmän siihen suuntaan, mistä äsken puhuin, että voisi keventää vaikka työverotusta ja enemmän verottaa sitten sitä haittaa, mitä ei niin kuin haluta. Täytyy kyllä, vaikka meillä on kiire, niin sanoisin näin, että se kiire jopa korostaa suunnitelmallisuuden tarvetta. Että jos me nyt hätiköidään ja mokataan ja mennään 5 tai 10 vuotta, poljetaan paikallaan tai taaksepäin, niin sitten se kiire on jo taas. Ja mehän ollaan tehty tätä jo pari vuosikymmentä, että me ollaan mokailtu ja tehty. Me perustettiin päästökauppa, se oli hieno juttu. Sen jälkeen lukuisat maat on vesittänyt sitä päästökauppaa kaikilla ristikkäisillä tavoitteilla ja tukimuodoilla eri energiantuotannolle ja kieltämällä jotain ja sallimalla jotain. Ja mihin me ollaan päästy? No ei oikein mihinkään. Ja niin nyt ollaan aika lähellä lähtöpistettä sitten niin kuitenkin. No päästökaupan puolustukseksi ehkä sen verran pitää sanoa, että kyllähän se tavallaan siinä asetetaan katto ja sitten pysytään sen rajoissa. Ja tällä hetkellä nähdään, että päästöoikeuden hinta on sitten siinä vaiheessa lähtenyt nousemaan, kun on esimerkiksi tehty uudistuksia siihen, että miten vastataan siihen aika mittavaan tai hyvinkin suureen ylijäämään, mikä on ollut siellä markkinoilla, mikä on sitten osaltaan johtanut siihen, että päästöoikeuden hinta on ollut aivan liian matala siihen nähden. Jos mä olen suuri fani päästökaupalle, niin, ei tämä ollut mikään, vaan se aivan, ongelman esiin. Niinpä, just näin. Mutta juuri, että onhan tässä näitä kysymyksiä, niin kuin nostit vaikka, että se, että meillä on EUn päästökauppa, joka ohjaa niitä päästökauppasektorin päästöjä. Sitten meillä on niin kuin liikenne, joka kuuluu sinne taakanjakosektoriin, joka on sitten niin kuin kansallisessa lainsäädännössä ja määräysvallassa. Ja sitten meillä on vielä niin kuin maankäyttöä koskeva sektori, että meillä on nämä kolme niin kuin isoa pilaria, jonka päälle meidän ilmastopolitiikka käytännössä rakentuu. Niin onhan tässä tavallaan, että sitä pitää aika tarkkaan miettiä, että mitkä nyt sitten on jo siellä päästökaupan ohjauksessa hinnan osalta ja mitä sitten tehdään näillä muilla osa-alueilla, että semmoinen palapeli, mitä pitää pystyä sitten katsomaan niin kuin kokonaisvaikutuksen näkökulmasta, että mikä on sitten järkevintä. Kyllä. Täällä Pörriäinen kommentoi netissä, että muistattehan oikeat termit, ei pelkkää ilmastopuhetta, vaan puhe ympäristökriisistä, johon ilmastonkin sisältyy. Tämä on mun mielestä hyvä pointti ja mennään siihen kohta, mutta tuli puheeksi EUn päästökauppa ja kansainväliset ja kansalliset mekanismit. Miten te näette
onko tämä meidän idea edes toteuttamiskelvollinen noin niin kuin reaalipoliittisesti? Varmaan kansallisella tasolla jollain tavalla kyllä, mutta miten me saadaan tämä EU ja tietenkin koko globaali koneisto mukaan? Ehkä EU:ssa olisi helpointia se, että jos nyt halutaan kansallisella, niin kuin Suomena vaikuttaa tähän kokonaisuuteen, niin kiristetään päästökauppaa ja tai lisätään muita sektoreita sinne päästökaupan piiriin. Et nyt nämä sinänsä kivat ja positiiviset ja näin lait, missä kielletään vaikkapa kivihiilen energiakäyttö 2029, niin osuu just sille päästökauppasektorille, on juuri tällainen toimi, millä ei sitten Euroopan laajuudessa ole päästöihin suoraa vaikutusta lainkaan. No, voi sitten argumentoida, että se on silti niin kuin esimerkin näyttämistä ja tulee selkeä signaali, että nyt tästä pitää päästä eroon, ja siitä mä oon ihan samaa mieltä, mutta ei se päästöjä vähentänyt. Ja tästä tuli Pöyryn selvityskin silloin, että kustannukset nousee, ja jos Suomi ei osta vastaavaa määrää päästöoikeuksia markkinoilta ja mitätöin niitä, niin päästöt ei tule vähenemään. No, sen lisäksi me vielä siirrytään biopolttoaineisiin sen kivihiilin osalta suurilta osin, joka tulee sitten vaikuttaa, no, riippuen siitä kestävyys, ja varmaan riippuen osin myös siitä, kuka sen määrittelee, että miten paljon sillä nyt voi olla vaikutuksia biodiversiteettiin tai meidän metsien hiilinieluun tai puuston kasvuun. Sillä voi olla myöskin positiivisia merkityksiä, jos vaikka tehdään energiapuhakkuuta ajallaan, että tulee enempi tukkia ja näin poispäin. Että ei se ole pelkästään negatiivista, mutta silti mä en niin kuin bioenergian lisäämistä voimakkaasti näe kovin hyvänä ideana. Varsinkin kun siihen liittyy vielä se polkuriippuvuus, että sitten me ollaan sen kanssa naimisissa 30-40 vuotta helposti. Mm. Joo, kyllähän siis näitä isoja päätöksiä EU-tasolla vaaditaan. Ja nythän meillä on aika niin kuin uuden vaihteen ottanut silmään tämä nykyinen komissio, joka on vajaan vuoden ollut nyt siellä toimessa, että koko tämä European Green Deal-keskustelu ja tavallaan se painoarvo, mitä annetaan näille kysymyksille, niin onhan se noussut siellä agendalla korkeammalle, mikä on erittäin hyvä asia. Yksi osa tätä European Green Dealia on se, että esimerkiksi EU:n 2030 päästövähennystavoitteesta käydään nyt keskustelua sen nostamisesta, koska sehän ei ole riittävä siihen, että jos katsotaan, että mitä me ollaan Pariisin ilmastosopimuksessa vaikka, mitä on sitouduttu tekemään, niin nykyiset tavoitteet ei riitä täyttämään niitä tavoitteita. Ja tämä keskustelu kytkeytyy myös sitten EU:n päästökaupan tulevaisuuteen siinä mielessä, että jos ja kun tätä 2030 päästövähennystavoitetta tiukennetaan, niin sehän suoraan sitten vaikuttaa myös tavallaan sen alla olevaan lainsäädäntöön, että minkälaisia uudistuksia vaikka päästökauppajärjestelmään tehdään siinä vaiheessa, kun tämä kokonaistavoite kiristyy. Mm. Ja se onkin sitten ihan oma keskustelunsa, mutta siihen on hyviä keinoja olemassa. Esimerkiksi menee vähän tekniseksi, mutta siellä on ihan, että kuinka paljon näitä päästöoikeuksia käytännössä on sitten markkinoilla, kuinka paljon tämmöiseen vähän niin kuin säiliön markkinavakausvarantoon niitä ohjataan ja tämän tyyppisiä kysymyksiä. Yksi on myös tämä niin kuin vaikka kivihiilikiellon myötä tuleva päästöoikeuksien mahdollinen mitätöiminen. Itse asiassa sillä on mahdollista vähän vähentää kokonaispäästöjä just tämän markkinavakausvarannon vuoksi, ei yksi yhteen, mutta osittain, koska sieltä myöskin niitä tullaan niin kuin pysyvästi mitätöimään sit sieltä varannosta niitä oikeuksia. Tässä on tapahtunut muutoksia. Tämä menee ehkä vähän syvälle. Mutta tämä on mun mielestä hyvä esimerkki siitä, niin kuin molemmat sanoitte, että aihe on äärimmäisen kompleksinen ja tämän koko niin kuin veromullistuksen tai uudistuksen dynamiikka on todella vaikeasti arvioitavissa etukäteen. Ei varmaan niin kuin yhdellä kertaa ei saa, vaikka tehtäisiin kuinka tarkka ja hyvä ja hienosti ennustettu malli, niin varmasti joutuu vähän korjaamaan, ole hyvä. Mm. Joo, mutta ehkä sillain summaten tästä, että nämä EU-tason päätöksethan on tosi merkittäviä ja niitä tietysti niin kuin niiden edistäminen on tärkeää, mutta sitten onhan meillä kansallisella tasolla paljon myös niin kuin mitä voidaan tehdä. Ja tämän tyyppiset sitten niin kuin vaikka veroratkaisut on niin kuin suuressa roolissa. Et siinä mielessä oikein niin kuin tervetullut avaus. Kyllä. Ehkä sanoisin sen, että vaikka ei tiedetä vielä ihan tarkkaan niitä askelmerkkejä ja miten se etenee, niin suunta on aika selvä. Ja se oli mun mielestä siinä alussa, minkä sanoin, että pitäisi siirtyä pois verottamasta sitä, mitä me halutaan, ja verottaa sitä, mitä me ei haluta. Kyllä, se on ehkä semmoinen poliittisen puheenparteen. Ehkä toivoisi, että se juurtuisi vähän enemmänkin, että miksi me verotetaan työtä, joka tuo meille hyvinvointia, ja ei veroteta ollenkaan niin paljon ympäristöhaittoja, jotka sitten heikentää meidän hyvinvointia.
Liittyen vahvasti aiheeseen, Hannu Heikkinen kysyy internetin puolella, että kiihdyttääkö mallinen niin sanottua hiilivuotoa, eli teollisuuden siirtymistä sinne, missä saastuttaminen on halvinta. No me noterattiin tämä asia tässä, mutta onko sulla jonkinlainen näkemys tästä asiasta? Heikko. Siis asia on aika monimutkainen, sitä on jonkin verran selvitetty ja mä oon niitä jopa vähän lukenut niitä selvityksiä ja ne on ollut vähän sellainen, että jos jotain ei ole tapahtunut, niin sä et ole voinut myöskään huomata, että sitä tapahtuu tyyppisiä ja sitten väitetään, että sitä niin kuin, ei tapahtunut. No joo, meni vähän syvälle. Sinällään niin kuin, vaikea kysymys. On siihen riski, jos muut saastuttaa ilmaisiksi tai niitä jopa tuetaan siellä Kiinassa, tehdään terästä, täällä tehdään puhtoisempaa terästä, niin jonka hinta on sitten korkeampi, niin kyllähän se niin kuin vaikuttaa. Mutta meillä on siihenkin mekanismeja, että on näitä palautuksia. Ja jos nyt sitten jotain taas niin kuin kansallisella tasolla, me ei tähän voida juurikaan pyristellä, mutta jos EU:ssa haluaa jotain ajaa, niin ehkä se hiilitulliajatus olisi semmoinen, mitä on nyt mun mielestä siellä paljon ollutkin keskustelussa. Tästä ajattelinkin Tuulilta kysyä, olet varmasti aika hyvin perillä kuitenkin siitä, mitä EU:ssa noiden asioiden puitteissa tehdään, niin onko siellä hiilitullia, missä vaiheessa se valmistelu on? Mä tiedän, että siitä on jonkinlaista, mutta... Joo, en ole hiilitulleihin kovin syvällisesti perehtynyt, mutta siis kyllä on valmistelussa, että kyllä komissio tarkastelee ymmärtääkseni tätä kysymystä ihan vakavastikin. Se on ehkä semmoinen aika haastava ja kompleksinen, että minkälainen vero mille tuoteryhmille. Eli se ei ole niin kuin ehkä hirveän nopealla aikataululla sitten tulossa, mutta et kyllä se on herättänyt niin kuin mielenkiintoa siellä paljonkin, että minkälaisia mahdollisuuksia tämmöisillä niin kuin hiilitulleilla olisi ehkäpä just siten, että olisi jotain tiettyjä tuoteryhmiä, mistä voisi esimerkiksi aloittaa. Mutta en lähde spekuloimaan sillä, että millä aikataululla voisi tulla tällaisia, jos on tullakseen. Kyllä. Joo, me noterattiin itse asiassa raportissa tämä tuota hiilivuodon ja hiilitullin tavallaan synergia ja huoli siitä, että jos me täällä kotimaassa tai Euroopassa nostetaan merkittävästi tuotteiden hintoja ympäristöhaittaverolla, niin siinä on omat riskinsä sen tuonnin suhteen. Mutta niin kuin sanottua, niin se on varmaan aika pitkässä puussa, että miten se saadaan järjestettyä se hiilitulli tai sellainen mekanismi, joka tasaa sitä markkinahäiriötä, joka tämmöisestä veromuutoksesta aiheutuu. Mutta me ei niin kuin oikeastaan pureuduttu siihen sitten sen enempää, että ei oikeastaan niin kuin riitä enää niin kuin ennustajan lahjat siihen, että kuinka kauan se esimerkiksi vie ja minkä tasoisia niiden verojen pitäisi olla. Ja. Joo, se menee jo niin monimutkaiseksi mallintamiseksi, että vähän muutamaa muuttujaa vähän vaihtamalla tai siirtämällä saadaan ihan erinäköisiä tuloksia. Ja sitten se loppujen lopuksi menee semmoiseksi, että se on muuttujien valitsijan mielipiteestä tai näkemyksestä enemmänkin kiinni, että mikä se lopputulos on. Ja mun mielestä tässä oli ehkä meillä enemmän tarkoitus herättää keskustelua, kuin antaa tämmöisiä tarkkoja ohjeita, että näin ja näin, tai esitellä tarkkoja tuloksia. Yksi, minkä voin tässä nostaa, kun siihen vielä ehtinyt, niin me käsiteltiin muutamaa eri juttu, että miten sitä voisi järjestää tavallaan tätä rahan keruuta ja sitten sen jakamista uudelleen. Ja siihen liittyy yksi iso probleema, niin sanottu oikeudenmukaisuus tai reiluus. Niin kun me katsottiin sun esityksessä niitä käppyröitä, niin kun se poliittinen hyväksyntä pitäisi kuitenkin olla, niin ei me voida olettaa, että alimmat tulodesiilit yhtäkkiä ottaa perhekunta 300 euroa per yksikkö, eli perheeseen niin kun 100 kuussa lisää kuluja, kun niillä nyt jo rahat hädin tuskin riittää. Josta tulee itse asiassa toinen mielenkiintoinen juttu, josta voidaan puhua kohta lisää, on se, että vaikka me laskettaisiin, mikä tuli mulle pienenä yllätyksenä, vaikka me laskettaisiin kaikkien suomalaisten tulodesiilien kulutus sille alimmalle tasolle, niin päästöt putoisi noin kolmanneksella, mikä olisi vasta hyvä alku edes niin kuin hiilineutraalitavoitteeseen. Urakka on valtava. Niin, tavallaan, että ei tätä niin kuin säästämällä ratkaista. Se on toki niin kuin tärkeä palikka, että pitää sitäkin niin kuin miettiä, että miten se on järkevää tehdä, mutta sillä ei tätä niin kuin ratkaista, että kulutetaan vaan vähemmän. Koska mun mielestä Suomessakin, vaikka nyt ollaan niin kuin rikas maa,
niin alimmat muutama tulodesiili pikemminkin voisi niin kuin ajatella, että nostavat materiaalista kulutusta, no tai ainakin haluavat. Näin ainakin kun poliittista puhetta kuuntelee, niin, niin. Ei kukaan varmaan ole niin kuin haluamassa itselleen vaikkapa 24% tai 25% leikkausta omaa niin. elintasoon tavallaan. Niin, jos ei ole varsinkaan mistä leikata. Niin nimenomaan, että alimmissa tulodesiileissä tämä on, tämä on iso juttu. Tuota, internetin puolelta kysellään jälleen, että miten tai että energiaintensiivisten alojen toimijat siirtyisi sitten muualle mahdollisesti, jos tuota, tämä ympäristöhaittavero tämmöisenään laitettaisiin täytäntöön. Ja tähän mä oikeastaan haluan vaan sanoa sen verran, en tiedä puhunko oikealle kameralle, mutta siis meidän ajatuksena oli se, että just sillä tuota, esimerkiksi yritysten yhteisöveron laskulla yritetään kompensoida sitä, ettei se tuotanto siirry. Että heillä on kannustimet jäädä tänne ja kannustimet kehittää ympäristöystävällisempiä teknologioita, joita sitten myös myymällä voidaan tehdä sitä voittoa. Hmm. Ja monestihan näissä kannattaa huomioida myös se, että mitä muita syitä yrityksillä monesti on niin kuin pysyä Suomessa tai investoida Suomeen. Että siinähän on aika paljonkin tekijöitä, niin kuin koulutettu työvoima, vakaa ympäristö, niin kuin poliittinen vakaus, osaava työvoima, näin päin pois, että energiansaanti on keskeytyksetöntä, että sitten yksittäisenä syynä tämä, että tuleeko sääntelyä tai niin kun on ympäristöveroja, niin se tavallaan pitää katsoa sit osana sitä kokonaisuutta. Kyllä, joo, ja me tuossa pohdiskeltiinkin raportissa sitä, että jos alimpien, tai siis jos me eletään tätä hyvinvointiyhteiskunta-eetosta, niin meillä ei varsinaisesti ole hirveästi varaa leikata alimpien tulodesiilien hyvinvointi tai elintaso sen perusturvan alapuolelle. Ja jos me lähdetään tekemään niin, että alimmilta tulodesiileiltä heikentyy ostovoima tämmöisen reformin seurauksena, niin me päädytään aika nopeasti semmoiseen noidankehän, jossa me verotetaan alimmilta tulodesiileiltä tai verotetaan heitä köyhemmiksi ja sitten joudutaan tulonsiirroilla paikkaamaan sitä. Että tavallaan se on plus miinus nolla sitten jossain vaiheessa. Että sekään ei tunnu äkikseltään kauhean toivottavalta. Tämä liittyy siis yhteen kysymykseen tuolla, mutta kunhan sanoin. Rauli näytti ihan siltä, niin kuin niin oli äsken ajatus. Se kyllä. Mutta kyllä itse asiassa me Sitrassa keväällä 2019 askarreltiin tämän saman teeman parissa, eli kestävän kehityksen verouudistuksesta tehtiin tämmöinen selvitys, ja siinä katsottiin erityisesti just näitä kilpailukykyvaikutuksia, myös niin kuin tulonjakovaikutuksia. Ja kyllä sieltä niin kuin nämä esimerkkipakettien mallinnukset antoi niin kuin indikaatiota siihen suuntaan, että siinä missä päästöt laskee, niin työllisyys perusuraan verrattuna kasvaisi, samoin bruttokansantulo, ja myöskin sitten saatiin siitä indikaatiota, että ei ole mitenkään välttämätöntä, että tällä pitäisi olla kilpailukykyyn tai tulonjakoon vaikutuksia. Eli niitä pystytään kyllä torjumaan just sillä hyvällä suunnittelulla. Se ei niin kuin estä tällaisen verouudistuksen tekemistä ollenkaan. Että se suunnittelu on avainasemassa. Hirvittävän huijentava uutinen monella tavalla myös. Mm. Siis muistin nyt se mikä äsken hävisi tuossa. Mun mielestä esimerkiksi Suomessa en ole seurannut muita maita niin paljon, mutta elinkeinoelämä, erinäköiset etujärjestöt on tullut tässä näillä tiekartoillaan viimeisen puolen vuoden aikana ulos. Ja mun mielestä se suhtautuminen siellä on ollut niin kuin tosi positiivista tähän, että on otettu niin kuin haasteena ja mahdollisuutena kehittää sitä toimintaa, eikä sellaisena, että hitto jos tänne vielä teette, niin me kyllä lähdetään kälppimään täältä. Et myös ihmiset siellä yrityksissäkin on, ja jos ne ihmiset siellä yrityksessä on tietoisia ja huolissaan tästä tilanteesta ja toisaalta näkee niitä mahdollisuuksia sitten esimerkiksi niin kuin vientiin, jos me kehitetään täällä jotain hyviä ratkaisuja, niin kyllä se kanavoituu siihen jossain vaiheessa siihen yrityksen kannanottoonkin, että oikeasti tämä pitää ratkaista ja nyt pitää niin kuin poliitikkojen kanssa suunnitella, että miten se ratkaistaan mahdollisimman suurilla positiivisilla vaikutuksilla ja mahdollisimman pienillä negatiivisilla vaikutuksilla. Että kyllähän se, ei sitä voi vaan ratkaista siltä, mikä tuntuu hyvältä, vaan kyllä sitä pitää niin kuin suunnitella ja miettiä, että se tapahtuu mahdollisimman järkevästi. Mm. Ja ehkä vielä niin kuin loppukaneettina, että juurikin tämä niin kuin reiluus, että onhan se aivan niin kuin, olennainen osa, siis hyvin keskeinen osa. Että eihän me voida ajatella, että me saadaan tämmöisiä suuria poliittisia niin kuin muutoksia siinä mielessä, miten vaikka järjestetään niin kuin verotusta, ellei
kaikki tunne, että on niin kuin mukana tässä ja ettei tämä kohtele ketään epäreilusti. Et kyllähän se on niin kuin ihan se lähtökohta, mistä pitää lähteä liikkeelle. Et ei voida ajatella, että tavallaan jos olet jo pienituloinen, niin tästä tulisi niin kuin jotenkin lisäkustannusta vielä. Et kyllähän tämmöiset niin kuin kysymykset pitää pystyä taklaamaan. Et se on just sit sitä, mikä jää sitten päätöksentekijöille niin kuin se suunnittelu, että miten niin kuin yksityiskohtaisesti tämmöinen kokonaisuus tehdään. Et sen takia mekin ollaan esitetty erilaisia paketteja vähän niin kuin mallina, että ne on mahdollisia yhdistelmiä, mutta toki sitten niin kuin poliittisessa päätöksenteossa valitaan se, mikä niin kuin on sitten se sen hetkinen tilanne. Ajan hengen mukainen, kyllä. Täältä kysyy internetissä eräs henkilö, että miten tämä vaikuttaisi kuljetussektorin kustannuksiin. Mä luulen, että me ei tässä lähdetä sitä arvioimaan, mutta esittäkää kysymyksiä. Me käydään nämä sitten Honkatuki ja Juhan kanssa, joka kohta tulee tänne lauteille, niin myös meidän podcastissa myöhemmin läpi. Et ihan rohkeasti vaan ladottaa kysymyksiä tuonne, niin tavalla tai toisella niihin vastataan. Mutta eteenpäin. Me kun ollaan Libera tämmöinen liberaali ajatuspaja, niin me saadaan olla rohkeasti aatteellisia ja toitottaa meidän omaa aatetta, mutta olisiko teillä jonkinlaista neuvoa meille markkinaliberaaleille, että mitkä muut keinot toimis ympäristöhaittojen vähentämisessä? Me ollaan nyt esitetty yksi tämmöinen veroreformi, joka miellyttää myös meitä. Yleensä veroreformit tässä maassa ei kauheasti meidän hampaita naurata, mutta nyt kerrankin saatiin semmoinen. Mutta onko muita keinoja? Tuleeko teillä mieleen? No siis keinojahan on vaikka kuinka paljon. Jos mietitään ylipäänsä, että miten niin kuin päästöjä päästään taklaamaan, niin tietysti verotus on yksi merkittävä, mutta onhan meillä, jos mietitään ihan niin kuin, että asetetaan tavoitteet oikealle tasolle ja sitten meillä on sääntelyä ja normeja. Me voidaan panostaa innovaatioihin, koulutukseen, me voidaan tehdä kansainvälisesti niin kuin kansainvälistä ilmastoyhteistyötä. Meillä on niin kuin hyvin laaja paletti kaikenlaisia toimenpiteitä, mitä voidaan tehdä. Ollaan koottu itse asiassa 100 asian lista niin kuin yhteiskunnallisia tekoja, mitä voidaan tehdä, että niistä ei ole pulaa, mutta ehkä semmoinen, mikä voisi tähän markkinaliberaaliin ajatteluun mennä, niin esimerkiksi tämmöiset niin kuin hidastava sääntely, jos mietitään vaikka tuulivoiman luvittamista esimerkiksi. Meillä on tarve saada sähköistettyä yhteiskuntaa aika nopeallakin aikataululla ja välillä voi jäädä niin kuin hankkeet etenemättä siitä, että vaikka mietitään, että joku tuulimyllyn koko muuttuu siinä projektin aikana ja sitten pitääkin hakea uutta lupaa, kun nyt onkin tehokkaampi mylly, mikä saataisiin pystyä. Ehkä tämän tyyppisiä asioita tulee. Olettaisin, että laitosyksiköiden niin koosta puhuttaessa myös Raulilla jonkinlainen näkemys. Niin hyvinkin lisäisin tuohon, että ydinvoima luvituksesta puhumattakaan. Siellä on ainakin, tai siis sanotaan näin, että jos sen haluaa nähdä mahdollisuuksia, niin siellä on ihan hirveästi parannettava varaa ja niin kuin jouhevoittamisen varaa, että miten ydinvoimasektoria säädellään. Jos mä nyt menen siihen aiheeseen, mistä sä kysyit, että miten te voisitte tätä petrata, niin yksi syy, minkä takia musta oli tosi kiva lähteä tähän projektiin mukaan, niin oli tavallaan just se kulma, että eipä nämä markkinaliberaalit ole kauheasti tästä tuiki tärkeästä pointista pitänyt meteliä, eli siitä, että se markkinaliberaalius sisältää sen vastuun siitä ulkoiskustannuksesta. Mm-hmm. Jos mä seuraan julkista keskustelua, oli se Suomessa tai varsinkin ulkomailla, niin siitä jää sellainen kuva, että joku, joka sanoo ainakin itseään markkinaliberaaliksi käytännössä, haluaa vaan ulkoistaa omat kustannuksensa, olla siis vapaa ulkoistamaan omat kustannuksensa muille. Eli se vapaus nähdään tällaisena yksipuolisena. Hmm. Ja tämän niin kuin terävöittäminen ja kärjellä meneminen ja esiin tuominen on mun mielestä niin kuin todella hyvä juttu ja tärkeää. Ja sitä mä toivon, että te jatkatte niin kuin jatkossakin, koska selkeästi ihmisillä on tästä niin kuin ideaalista aivan väärä käsitys, että miten se pitäisi hoitaa. Kyllä. Lupaan kautta kiven ja kannan, että ajatuspajan Libera tulee kiinnittää näihin asioihin tulevaisuudessa enemmän huomiota. Ja nimenomaan siitä lähtökohdasta, että kyse on kuitenkin liberalismiin hyvin olennaisena kuuluvasta asiasta, eli sitä yksilön vastuusta ja siitä, että kuluttaminen ja tekeminen ei riko muiden vastaavia vapauksia. No, siihen palataan sitten myöhemmin. Ehkä tämmöinen yksi iso teema vielä tästä
tästä meidän veromallista. Niin kuin mä tuossa lopussa sanoin, niin tämä on tavallaan niin kuin itsensä kannibalisoiva malli. Eli kun ympäristöhaitat vähenee, niin myös verotulot tippuu ja silloin myös ne tulonsiirrot tippuu. Ja toki me esitettiin mallissa, että se ei saa olla tavallaan niin kuin sosiaalisten tulonsiirtojen kivijalka tämä meidän veromalli, koska se johtaa hyvin nopeasti sitten siihen, että kun ympäristöhaitat vähenee, niin me ollaan sitten fiskaalisesti ongelmissa, mutta mitä tämän jälkeen? Onko teillä näkemystä siitä, kun me saadaan nyt tämmöisellä huippuhienolla markkinaliberaalilla veromallilla tiputettua meidän päästöjä riittävästi ja sitten tämä meidän verotusmalli kuivahtaa jossain vaiheessa tietysti kasaan, niin mikä on seuraava askel? Sanoisin, että ihana positiivinen ongelma, joka, Suomi voi olla tässä edelläkävijänä, mutta ainakaan maailmassa ei ole niin kuin ihan näköpiirissä, että jouduttaisiin kovasti tämän kanssa painiskelemaan, että oliko 20-30 vuotta sitten fossiiliset polttoaineet oli 87% meidän primäärienergiasta ja nyt ne on 85. Vauhti on ollut niin kuin alle prosenttiyksikön vuodessa, samalla kun absoluuttinen volyymi on koko ajan kasvanut 2-3% vuodessa. Niin mä en, niin kuin sanoin, tämä on positiivinen ongelma, mikä pitää toki olla niin kuin mielessä ja kartalla, mutta en olisi ehkä nyt keskittymässä siihen, että miten sitten kun tämä ympäristöongelma ja ilmastonmuutos on ratkaistu, että miten me sitten, maailma on siinä vaiheessa jo niin toisen näköinen, että meillä ei ole edes työkaluja niin kuin arvioida sitä. Kyllä. Meidän koko ajan edistyy digitalisaatiot ja kaikki tällaiset muut, mitkä muokkaa aika rajusti ihan perusjuttuja, eikä se varmaan tule tässä pysähtymään tai edes hidastumaan. Niin tämä on niin kaukana oleva ongelma, että se on hyvä pitää kartalla, mutta en lähtisi siihen keskittymään, että miten tässä hirveän kivassa tilanteessa sitten kerätään rahaa. Kyllä me keinoja keksitään ihan varmasti. Niin, mä luulen, että sitä mäkin pelkää. Joo, hyvin samoilla linjoilla, että en niin kuin siitä syystä yhtään hidastelisi tämän niin kuin verouudistuksen tekemisen kanssa, että jännittäisi sitä, että verotulot niin kuin kovin pikaisella aikataululla. Siis tottahan se on, että siinä vaiheessa, kun niin kuin lähtee verottamaan, niin kuin pitkällä aikavälillä varsinkin näin niin kuin verotuotot vähenee, mutta juurikin, niin kuin Rauli tässä sanoi, niin että kyllä varmasti verotettavaa niin kuin keksitään, että se ei nyt ehkä ole se suurin kysymys. Se on se taistelu, mikä taistellaan. Joo, se taitaa olla seuraavan sukupolven juttuja. Mäkin vähän luulen, että aikaskaala on semmoinen, että Sammanlahti pukkaa koiran putkeen ennen kuin niin, meidän lapset voi siitä ehkä jonkun selvityksen sitten raapustaa kasaan. Että toivotaan, että me saadaan heille hyvää perintöä jätettyä. Kiitos teille molemmille tästä keskustelusta. Seuraavana lauteille hyppää Juha Honkatukia, joka esittelee vähän myös tätä äsken käsiteltyä Sitran raporttia ja työllisyysvaikutuksia, jotka tällä meidän ympäristöverouudistuksella on. Ole hyvä, Juha. Joo, kiitoksia ja kiitoksia keskustelusta. Mä koitin kovasti miettiä, että mistä tästä ehtii ottaa kopin. Mulla on nyt sitten ehkä tämä yksi näkökulma siitä näistä hyvistä asioista. Mutta ensin voi sanoa sen, että kyllä että tässä niin kuin raportissa olette sen tunnistanut aivan oikein, että koko tämä ympäristöongelmahan on valtava markkinahäiriö. Ja kysymys on siitä, että ulkoishaittoja tai luonnonvarojen käyttöä ei ole hinnoiteltu oikein, jonka jälkeen niitä ylikäytetään. Ja markkinamekanismi tämän pystyy hoitamaan, että se ei sinänsä ole mistään negatiivisesta asiasta kysymys. Ja tämä työllisyys liittyy nyt sitten siihen, että ympäristö ei ole ainut asia, jossa näitä markkinahäiriöitä on, vaan meillä on rakenteellisia tällaisia elementtejä työmarkkinoilla, jotka tavallaan johtaa siihen, että sielläkin on markkinahäiriöitä. Ja koko tämä ajatus siitä, että nämä kaksi asiaa voisi jotenkin niin kuin hyvin yhdistyä, perustuu siihen, että yhden markkinahäiriön tuotolla tehdään jotain siellä toisella. Mutta ennen kuin mä pääsen niin pitkälle, niin mun täytyy kertoa teille. Sä yhden askeleen oikealle, niin hyvä. Onko nyt parempi? Kiitos, on. Okay. Joo, eli ennen kuin me päästään niin pitkään, niin pitää hiukan kertoa sitä, että mikä on ikään kuin se tausta, josta me lähdetään, miltä tämä työllisyyden kehittyy, jossa on rakennemuutosta, joka vaikuttaa työllisyyteen, näyttää. Ja muun muassa se, että mikä on palvelujen merkityksen kasvu, mitä se tarkoittaa. Ja sitten lopulta olen matkalla siihen, että mikä tämä ympäristöperustaisen verotuksen siirtyminen voisi saada työllisyyden näkökulmasta aikaa. Suomessa on arvioitu monessakin hankkeessa, mutta itse olen ollut mukana yli 10 vuotta tällaisessa ennakointikonsortiotyössä, jossa on pyritty peilaamaan sitä, että minkä näköisellä toimella rakenteella tai minkä näköisen taloudesta on tulossa, kun mennään 20-30 vuotta ja ehkä enemmänkin eteenpäin. Siinä on ideana se, että siihen yhdistetään tämmöistä niin kuin jaettua lyhyen tähtäimen tietoa, valtiovarainministeriön muiden tahojen ennusteita, mutta sitten myöskin tämmöisiä talouden pitkän aikavälin tämmöisiä kehitystrendejä.
Ja ilmastopolitiikka on yhtenä tärkeänä osana sitä. Eli siellä pohditaan sitä, että miten verotus pitäisi kehittää, miten energiantuotannon pitäisi uudistua, miten autokannan pitäisi uudistua ja näin pois. Nämä on tällaisia elementtejä, jotka siellä pyörii mukana. Ja verotuksella on ollut joku rooli siinä, mutta ei ihan siinä mitassa kuin mitä tässä teidän ehdotuksessa nyt sitten mietitään. Menetelmät on sellaisia, että me pyritään kuvaamaan kansantaloutta mallien avulla. Tarkoitus on sanoa numeroita, niin silloin siihen tarvitaan numerisia malleja. Mutta sen takana on se, että meillä on teoria siitä, miten kotitaloudet reagoi erinäköisiin trendeihin, erinäköisiin muutoksiin ostovoimassa, jotka voi tulla politiikasta ja osittain ne voi tulla sitten tämmöisistä trendeistä kuin esimerkiksi väestön kasvu. Julkinen sektori, sillä on omat tavoitteensa. Tässä tapauksessa se näyttäytyy sellaisena tahona, jolla on valta tehdä jotain näiden päästöjen vähentämiseksi ja sitten vaikuttaa myöskin siihen työmarkkinoihin. Yritykset maksimoivat voittoa, mutta niiden täytyy elää tässä yhteiskunnassa ja yrityksethän on, yrityselämä on omaksunut niitä tavoitteita, joista nyt puhutaan aika kauan sitten. Mä oon itse ollut näkemässä sen, kuinka suomalainen yrityselämä ikään kuin hyväksyy sen ajatuksen, että päästökauppa on niin kuin toteutumassa ja sen ehdolla mennään. Se on niin kuin tavallaan se tapa, jolla bisnestä tulevaisuudessa tehdään ja sitä saadaan silloin myöskin kilpailuetu. Tämä ennusten idea, jota tässä koitetaan kuvata sillä, että punaiset asiat on sellaisia, että niitä me ei lasketa, me otetaan ne annettuna ja sinne voi sisältyä tällaisia muutoksia politiikassa tai sitten tämmöisiä ulkoa tulevia muutoksia siitä, että miten maailma menee. Ja me tavallaan lasketaan niin kuin vasteita sille. Mutta näiden vasteiden takana on siis idea siitä, että talousteoria auttaa meitä ymmärtämään, mitä siellä tapahtuu ja sitten me pystytään esimerkiksi tavallaan niin kuin pilkkomaan se, että mikä oli nyt tavallaan se vaikutuskanava, joka juuri tämän asian sai aikaiseksi. Vaikka se on monimutkaista, me käsitellään kymmeniä toimialoja, niin tällaiset perusasiat siellä täytyy päteä ja musta ne jotenkin kuvaa myöskin sitä uudistusta, josta nyt tässä on, puhutaan ja jota tavallaan kommentoin. Jos taloudessa tapahtuu jotakin niin kuin positiivista kansantuotteena, niin sen täytyy näkyä tuotannon tekijöissä ja se tarkoittaa sitä, että meillä täytyy tuottavuuden kasvaa. Täytyy tulla lisää työpanosta tai sitten pitää investoida enemmän ja yleensä se käy niin, että nämä asiat tavallaan kulkevat käsi kädessä. Nämä tuottavuuserot, joita me nähdään toimialojen välillä, muuttaa pitkällä aikavälillä sitä toimialarakennetta, mikä meillä on. Ilmeinen esimerkki siitä on tämä, että kun me Suomessa ennen sotia 70% ihmisistä, tai taisi olla vähän ylikin, sai elantonsa maataloudesta, niin maatalouden valtava tuottavuuden kasvu sotien jälkeen johti siihen, että kaikki hävisivät sieltä muutaman vuosikymmenen kuluessa pois. Ja nyt ollaan niin kuin kaupungistuttu ja ollaan niin kuin teollistuttu ja nyt ollaan palveluvaltaistumassa tai palveluistumassa taitaa olla se sana. Ja toinen on sitten tietysti kysyntä, ja nyt kun me puhutaan tästä politiikasta, niin siellä pyritään nimenomaan vaikuttamaan kysynnän rakenteeseen, joka idea on se, että ohjataan sitä tiettyyn suuntaan, ympäristöystävällisempään suuntaan, mutta sielläkin on tällaisia suuria trendejä, jotka liittyy siihen, että tämä palvelujen rooli kasvaa osittain ihan sisäsyntyisistä asioista, meidän väestörakenteista johtuen ja tämän tyyppisistä asioista. Okei, no jos mietitään, mistä Suomi lähti. Me nähtiin tuossa 10 vuotta sitten semmoinen valtava lama, joka muutti rakennetta sillä tavalla, että teollisuuden arvonlisäosuus, Suomi oli hyvin vientivetoinen, tippui 23% BKT vuonna 2008 johonkin suurin piirtein 15% vuonna 2015. Ja nyt missä me ollaan menossa on, että teollisuus alkoi elpyä ja se elpyi tähän covidiin saakka. Ja nyt meillä on tavallaan niin kuin, ehkä vähän tällainen summea hetki, me ei tiedetä, mikä trendi tässä tulee jatkamaan. On ajateltu, että se voisi olla sellainen trendi, jossa tämä pidemmällä aikavälillä tämä teollisuuden elpyminen mahdollisesti jatkuisi ja silloin se voisi näyttää tältä. Meillä tavallaan niin kuin tuottavuudesta, teknologisesta kehityksestä tämä kuva BKT:n kasvua vuodesta 2015 noin kumulatiivisesti tasona. Eli 2040 mennessä voi olla, että me saadaan yli 60% suurempi BKT. Puolet siitä tulee teknologiasta. Kolmasosa investoinneista, mutta osa myös siitä, että meillä on tavallaan käynnissä sellaista politiikkaa, joka toteutuessaan onnistuessaan nostaisi työvoiman tarjontaa. Ja nyt tämä ajatus siitä, että tämmöisen ympäristöverotuksen reformiin liitettäisiin elementtejä, jotka vielä vaikuttaisi siihen työn tarjontaan, ne liittyy tuohon vihreään palikkaan tässä mun kuvassa. Eli sitä voidaan saada ylemmäs, jos se suuntaa ikään kuin oikein asioita. No viennin rooli on tässä kuvassa, joka kuvaa sitten sen, että miten BKT kasvaa niin kuin BKT:n kysynnän sen käytön kannalta niin isossa roolissa. Tämä on vähän auki tällä hetkellä, koska me ei tiedetä, miten maailmantalous tulee toipumaan tästä covidista, mutta että orastavia niin kuin edellytyksiä tuon tapaiselle tulevaisuudelle oli olemassa. Ja se missä se sitten näkyy on, että meillä
teollisuuden rooli. Tässä kuvataan niin kuin vuoden 2030 tilannetta, eli 15 vuoden kasvua. Teollisuuden rooli, jos ajatellaan esimerkiksi vientiä, on selvästi niin kuin korostumassa, mutta kun mennään pidemmälle, siellä korostuu sitten enemmän se, että mikä on yksityisten palvelujen rooli. Eli tavallaan niin kuin, ei ole pelkästään niin, että meidän vienti olisi teollisuuden varassa tulevaisuudessa, vaan siellä on paljon tämmöisiä palveluja, jotka liittyy liike-elämän palveluihin, liittyy tuotekehitykseen, liittyy tämmöiseen osaamiseen, jota niin kuin viedään sellaisenaan. Mutta sinne jää myöskin teollisuutta, ja sitä ei mun mielestä pitäisi niin kuin aliarvioida osittain sen takia, että monissa näistä kotimaisista teollisuuden arvoketjuissa niin kotimaisen arvonlisän osuus on hirveän suuri. Ja edelleen on se tilanne, että metsäklusterin osuus niin kuin suomalaisen tavallaan työn arvonlisän viennistä on suurempi kuin minkään muun toimialan. Ja se tulee siitä, että vaikka se itse jalostuksessa työn ja arvonlisän osuus on aika pieni, kun se koko arvoketju sijaitsee Suomessa, niin sitten se lopputulema on se, että siihen tuotteeseen kuuluu hirveän paljon suomalaista arvonlisää. Muilla toimialoilla käytetään tuontivälituotteita, ja sitten taas kun puhutaan palveluista, niin niiden osuus on nyt lähtenyt nousuun viimeisen 10 vuoden aikana, ja voi hyvin olla, että siitä tulee sitten niin kuin tällainen palveluklusterinsa ylipäänsäkin. Mä menen pikkasen eteenpäin tähän itse asiaan, eli kuinka työllisyyteen vaikutetaan. No tämä on nyt sitten ihan samalla tavalla kuin tämä ulkoisvaikutus, niin tämä talousteorian ytimessä, tämä neoklassinen talousteoria mallintaa työn tarjontaa sillä tavalla, että ihmiset tavallaan tekevät päätöksiä siitä, että kuinka paljon he ostavat vapaa-aikaa. Ja työ on sitten se, millä se kaikki rahoitetaan. Ja nyt jos ajatellaan sitä, niin silloin se hinta, jonka ihminen työstään saa, se kuvaa sitä vaihtoehtoista kustannusta, että tekeekö hän työtä vai eikö hän tee työtä. Tämä on mahdollisesti hyvin yksinkertainen ja ehkä vähän naivinkin kuuloinen tarina, mutta se on hirveän vahva teoria, koska se tavallaan selittää sen, että jos meillä on niin kuin työmarkkinat, joilla työnantaja on valmis maksamaan sen mukaisen palkan, joka kuvaa sitä työntekijän tekemää ikään kuin rajatuotosta tai työn tuottoa, ja työntekijä on valmis tekemään työtä niin pitkälle, että se saatu palkka vastaa siihen, että kuinka paljon hän sitten tavallaan niin kuin joutuu antamaan sitten oma aikansa pois. Niin se samalla kuvaa sen, että tämä on tehokas. Tässä kaikki saavat mitä haluavat, ja niin siihen syntyy sitten tasapaino. Mutta meillä on sellainen tilanne verotuksessa, että työtä verotetaan, niin kuin äsken kuulimme, monella tavalla. Ja se tarkoittaa sitä, että se hinta, jonka työnantaja maksaa ja jonka sitten työntekijä saa sieltä työstä, työpanoksesta, ei ole sama. Ja tämä tuottaa tehottomuutta. Ihmiset haluaisivat tehdä enemmän töitä, mutta ne saa liian vähän palkkiota siitä, ja työnantajalle se taas näyttäytyy liian kalliina se työ jonkun pisteen jälkeen. Tämä on se toinen tehottomuus tämän ympäristötehottomuuden vuoksi. Tähän perustuu se ajatus siitä, että meillä on tämmöinen niin kuin verotuksen painopisteen muutoksella mahdollista ensin saada ympäristöhyöty, joka on se ensimmäinen hyöty, ja sitten saada niin kuin toinen hyöty. Tulee kaksoishyöty, jos me tehdään jotain sinne työmarkkinoiden tehokkuudelle. Ja jos siinä käy niin, että jos se voidaan toteuttaa niin, että työllisyys paranee, niin on aika selvää, että meillä on mahdollisuus myöskin saada siihen BKT:n kasvua liitettyä siihen kokonaisuuteen. No yhteisövirossakin on kiila, mutta se on vähän toisenlainen ehkäpä. Että se kohdistuu siihen, että mikä on niin kuin investoidun rahan tuotto siinä investoinnissa. Ja sen voi ajatella esimerkiksi näin, että se tavallaan nostaa sitä investoinnilta vaadittua tuottoa, kun tiedetään, että siitä joudutaan tietty määrä veroa maksamaan. Se voisi näkyä tällaisena, jos ajatellaan, että se johtaa siihen, että investoinnit ikään kuin hidastuu, että työn tuottavuuden kasvu, sen pääoman syvenemisen, joka tarkoittaa sitä, että työntekijä kohti saadaan isompi pääomakanta, että sen niin kuin antama kasvukontribuutio jää jonkun verran pienemmäksi. Mutta summa summarum, tämmöinen ympäristöperustainen verotus, niin siihen siirtyminen luo mahdollisuuksia periaatteessa ja arvioiden mukaan siihen, että me saadaan ikään kuin kaksoishyöty, joka parantaa niin kuin monia asioita. Sitä voi kuvata tälle vähän formaalimmin niin, että jos me katsotaan kansantuotteen kasvupotentiaalia, niin tässä tulee tämmöinen kansantalouden truismi melkeinpä, joka tarkoittaa siis sitä, että kansantuotteen kasvu riippuu tuottavuuden kasvusta, sitten se riippuu työpanoksen kasvusta ja sitten se riippuu tästä pääoman intensiivisyyden muutoksesta. Ja nyt jos me nostetaan sitä työpanosta, niin yleensä on niin, että se vetää tätä pääoman intensiivisyyttäkin jonkun verran mukanaan tai vähintäänkin investointeja, koska isompi työvoima tarvitsee enemmän työkaluja. Ja sitten jos johtaa siihen, että tämmöiset niin kuin korkeamman tuottavuuden toimialat pääsee kasvamaan paremmin, eli työllisyys tavallaan kohtaantuu tämmöiselle kasvupotentiaalille tai suurille aloille,
se voi näkyä myös siinä, että koko kansantuotteen niin kuin tai koko kansantalouden tasolla tuottavuuskasvu paranee. Joo. Tässä on tämmöinen näkemys siitä, mikä meidän työllisyys voisi olla. Yksi asia, mikä siinä niin kuin näkyy, on, että tämän meidän väestörakenteen vuoksi tiettyjen julkisten palveluiden, ennen kaikkea nyt tietysti hoivapalveluiden vaatiman työvoimamäärä on kasvussa. Ja se on tämmöinen iso politiikkahaaste, että miten siihen vastataan. Se on myöskin hyvinvointivaltion haaste, koska se tavallaan heijastaa tässä skenaariossa sitä ajatusta, että ihmisille tarjotaan sitä hoivaa, mitä he tarvitsevat tulevaisuudessakin. Jos se voidaan tehdä vähemmällä työpanoksella, niin sitten tietysti on monitahoinen kysymys, että onko se hoiva enää samaa vai onko niin, että teknologia auttaa siinä asiassa. Tämä on myöskin historiassa näkynyt. Löysin tämmöisen vanhan kuvan, jossa näkyy 10 vuoden takainen tilanne muutaman vuoden ajanjaksolta, jossa oltiin siinä pisteessä, että 80% suomalaisista teki jo tavallaan niin kuin palveluvaltaisilla ammateilla töitä. Ja tämä trendi on nyt sitten jatkumassa, mutta se ei ole aivan täysin yksiselitteinen. Yksi tämmöinen pohdittava asia mulle annettiin etukäteen, kun pohdittiin, että mitä mä täällä sanoisin, niin se oli se, että pelastaako palvelutalous meidät. Korkean osaamisen maassa on selvää, että siellä on niin kuin suuri potentiaali monennäköisiin asioihin, mutta sitten on paljon tämmöisiä syötteitä, jotka on ristiriitaisia. Jos ajatellaan vaikkapa tämän VNK-hankkeesta muutaman vuoden takaa, jossa pohdittiin robotisaatiota ja digitalisaatiota. Otetaan vaikka verkkokauppa esimerkiksi, niin takavuosina sanottiin, että sitten kaupasta häviää työpaikat. No se tavallaan pitää paikkansa, mutta ne siirtyy logistiikkaan. Ja kun ne tekevät sen, niin ei ole itsestään selvää minulla ainakaan, että se välttämättä olisi niin kuin ympäristön kannalta pelkästään hyvä asia. Työllisyyden kannalta se voi olla erittäin hyvä asia, koska se tarkoittaa sitä, että sinne syntyy paljon tämmöistä suhteellisen ikään kuin, manuaalista työtä, jos se nyt niin vaikka ilmaisisi. Eikä se ole niin kuin ollenkaan selvää, että onko sen siellä logistiikassa välttämättä pienempi määrä kuin mitä kaupassa tarvittiin. Se muuttaa sitä. Ja monilta muilta aloilta löytää myöskin tällaisia esimerkkejä, joissa niin kuin teknologiasta tulee sysäyksiä, jotka muuttavat sitä rakennetta. No sitten tämä Sitran äsken keskustelijat ottivat sen, tai Tuuli otti sen esiin sen Sitran hankkeen. Mä olin siinä mukana siinä tekemässä sitä, ja siinä oli tämmöinen esimerkki siitä, että miten tämmöinen niin kuin verotuksen painopiste sitten voisi tähän kokonaisuuteen näyttäytyä. Mutta lähtökohtana oli edelleen tämä, että siinä oli tämä neoklassinen työntarjonta. Työntarjonta on markkinoilla määräytyvää, ihmiset tekevät töitä sen mikä se markkinahinta on. Ja siinä mietittiin sellaisia esimerkkejä, jotka ei ole samoja kuin mitä nyt tässä saastuttaja maksaa -kirjassa, mutta jotka kyllä tangeraa sitä monella tavalla. Se iso ajatus oli se, että ohjataan niin kuin kulutuksen tai sitten kotimaisen ikään kuin valmistuksen kautta ja sitten palautetaan tavalla, jotka oli esillä nyt tässä teidän kirjassakin. Yksi tämmöinen iso ajatus, mietitään miten verotus nyt on rakennettu, niin se tavallaan kohdistuu hyvin monelta kohti lähtökohtaisesti elinkeinoelämään. Mutta sitten viime kädessä, kun se menee sen tuotantoketjujen ja arvoketjujen läpi, niin kyllä kuluttaja sen maksaa nykysysteemissäkin. Se on vaan monen mutkan takana ennen kuin se sitten näkyy siellä. Ja se tavallaan näyttäytyy näissä arvioissa sitä, että mikä se verotuksen ikään kuin vaikutus on, koska siitä helposti tulee sitten semmoinen tulema, että, joka näyttäytyy myöskin tässä saastuttaja maksaa -kirjassa, että se hiilijalanjälki on ylempien tulotasojen desileille korkeampi, ja se tulee juuri tämän rakenteen kautta. No, tässä oli tämä tulema siitä, että jos niitä rahoja ei palauteta, niin silloin me saadaan kansantuote yhteensä laskemaan, ja se lasku tulee työpanoksen, investointien heikkenemisen tai hiljentymisen ikään kuin kautta. Ja sitten se näkyy siinä, että meillä toisaalta niin kuin viennin hinnat nousevat, vienti laskee, mutta samalla sitten tietysti tuontikin pienenee, koska niitä välituotteita ei tarvitse tuoda. Ja kun kotitalouksien kulutuskysyntä pienenee, niin tuonti pienenee osittain senkin takia. No nyt jos ne rahat annetaan takaisin, tässä on kuva siitä, että jos ne annettaisiin niin kuin ansiotuloverotuksen kautta takaisin, niin on mahdollista, että me saadaan käännettyä juuri tämän tehokkuushyödyn takia tämä toisin päin. BKT kasvaa, ja se kasvu tulee siitä, että meillä on työpanos kasvanut verrattuna siihen, mitä se oli tässä perusskenaariossa, joka on tuo vasemmanpuoleinen kuva. Oikealla puolella kerrotaan, mihin se menee. No se menee siihen, että meillä vienti ikään kuin kilpailukyky lähtee elpymään, niin se alkaa pikkuhiljaa kääntyä plussalle tämän tarkastelujakson aikana. Kotitalouksien kulutus ei juurikaan muutu. Eli me ollaan tavallaan niin kuin tässä esimerkissä neutralisoitu ylitse kaikkien kotitalouksien ne vaikutukset, joita siinä on. Eli tämmöinen positiivinen viesti, että tämä on
on periaatteessa mahdollista tästä tarkastelusta syntyy, ja se tietysti liittyy mitä suurimmassa määrin siihen viestiin, joka tässä teidän kirjassakin oli. No, verokertymien muutokset sitten riippuu siitä, että miten paljon verotetaan, ja ne on tavallaan niin kuin nyt skenaario keskeisiä. Mä en niistä sano sen enempää, vaan pari yhteenvetoa vaan. Eli tavallaan nyt tämä on selvää, että kun meillä tulee tämmöisiä tiukempia tavoitteita, ilmastotavoitteita, ja kun seurasin äsken teidän keskustelua, siellä on joku kysymys siitä, että eikö olisi näin, että noin ympäristöperustaista ylipäänsä. Kyllä näin on. Meillä on niin kuin muidenkin luonnonvarojen osalla voi olla hyvin se tilanne, että niitä ei ole tavallaan markkinahinnoiteltu. Ja se on selvää, että se avaa tätä pitkäksi aikaa mahdollisuuksia sille, että tämmöistä verotuksen painopisteen muutosta tehdään. Aiempi tutkimus minusta aika selkeästi viittaa siihen ainakin Suomen osalta, että jos se kierrätys tehdään niin, että se kannustaa investointeihin yhteisöveron alennuksen kautta ja taas toisaalta esimerkiksi työn verotuksen kautta, niin tämmöinen työllisyyden kaksoishyöty, jossa työllisyys on parempi kuin mitä se olisi muuten ollut pelkällä verotuksella tai semmoisella tietyn tyyppisellä neutraalilla verotulojen käytöllä, paranee. Ja sitten hyvin usein on niin, että se kasvattaa myöskin kansantuotetta ja voi olla jopa niin, että se kääntyy tämmöiseksi niin kuin kuluttajien hyödyksi, kun katsotaan kaikkien kuluttajien yli. Semmoisia kävijättejä meidän pitää aina virran puolesta tai ammatin puolesta sanoa, että tässä on tämmöisiä lisäelementtejä. Ja jos jotain, niin tämä tulonjakokysymys on varmaan semmoinen kriittinen, että niin kuin näissä aikaisemmissa tutkimuksissa on havaittu, niin siihen, että kuinka se tehdään. Siihen on kiinnitettävä huomiota, ja sitten on tietysti näin, että se ei enää ole pelkästään teoreettinen kysymys, koska meillä ei välttämättä ole teoriassa edellytyksiä muuta kuin sanoa siihen, että mihin suuntaan me ollaan menossa, mutta se suunta on sitten enemmän tai vähemmän arvovalinta, mutta niin on tietenkin se, että ylipäänsä puututaan näihin markkinahäiriöihin. Kiitos. Hyvä. Suuret kiitokset Juha ja suuret kiitokset myös Tuuli ja Rauli. Me lyön tämä homma tästä pakettiin. Liberan saastuttaja maksaa -raportti löytyy, sen voi käydä kipaseen meiltä tai tuolta libera.fi-verkkosivulta. Sieltä se on luettavana web-versiona. Me toivotaan tietysti, että tämä raportti siivittää suomalaisen ympäristöpoliittisen ja veropoliittisen keskustelun uudelle tasolle, ja sen seurauksena me saataisiin hieman vapaampia, vauraampia, paremmin voivempi Suomi. Kiitos kaikille seurasta, ei muuta kuin hyvää syksyn jatkoa.